siis todella aiot pistää oman rikoksesi Sepon kontolle? No Seppo tässä ihan itse tunnustaa, että tappoi Marian. Mä luulen, että Antti olisi erittäin kiinnostunut tästä kirjeestä. Mitäs sä veikkaat? Anna tänne se. En. Mutta jos sä pidät totuuden salassa, niin tätä ei saa kukaan mukaan. Moi. Onko täällä kaikki kunnossa? On. Meillä oli vaan vähän riitaa tässä työasioista. Mutta nyt on sovittu kaikki jo lopullisesti. Eikö niin? Niin, mähän kerroin sulle, että Simo oli mua auttamassa yksi päivä tuolla kioskilla. Ja tänään me törmättiin uudestaan. Me huomattiin molemmat, että me ollaan piristyksen tarpeessa. Onko te päädyitte meille pelaamaan shakkia? Jep. Tää on meidän molempien lempipeli. Aivan. Eikä se ole ollenkaan ainoa asia, mikä meitä yhdistää. Nimittäin me kummatkin tykätään ihan pirusti lihapirakoista. Mä menen hakemaan ne pois uunista. Mitä sä täällä teet? Mä tulin vaan muistuttaa sua sun pelasta. Jätä meidät rauhaan. Totta kai. Heti kun mä oon voittanut tämän pelin. No niin. Siis nyt on jätkän viimeinen sinkkuilta, sä oot tää rustaamassa jotain runoja. Missä mun pitäisi olla? Jossain strippiklubilla vai? No tässä olisi lähellä yksi hyvä. Mä jätän. Tää on ihan hyvä. Mulla on vielä toi vihkivalakin kirjoittamatta. Ihme, et sä suostuit lähteä himmasta mihinkään. Ja se joskus pääsee vaan niin paljon helpommalla, kun suostuu kaikkeen, mitä naiset ikinä keksii pyytää. Morsen on niin hermona, että jos mä teen yhdenkin virheliikkeen, niin häitä ei välttämättä tuu. Miten se Paula oikein hermoilee? Et sulhan ne tekee oharit. Ei, kun Anni höpöttää sille jotain taikauskojuttuja. Paula uskoo kaiken. Toisaalta en mä nyt ihmettele. On tässä nyt aika onnettomiakin häitä nähty. Yhdessä kuoli Sulhani. Niin, se Aaro. Joo. Joku Ismo ja Salla vietti häitä, niin koko paikka lensi ilmaan. Siinä muuten kuoli Joonatanin morsmaikku Juuli. No mutta tuskin edes sinä onnistut järjestämään niin hirveätä häitä. Kyllä, tuskin edes minä. Ja meillä on niin hirveä häätoimikunta sohottamassa, että mikään ei voi mennä pieleen. Näiden häiden jännittävin kohta tulee olemaan morsiuskempun heitto. Sun ja Helenan kärhämässä oli siis varmasti kyse vain työasioista. Joo. Mä haluaisin palata töihin asteittain, mutta Helena haluaa orjuuttaa mua yli pitkillä työvuoroilla. Mut sähän on toipilas. Niin, toisille tuntuu tuo business olevan kaikkein tärkeintä. Oot sä varma, että sä et tarvi poliisisedän apua? No en ehkä tässä asiassa. No missäs meillä on tarjoilijat? Mä haen meille lasilliset. Moi. Mitäs laittaa? Isabelle meni hakemaan meille lasit viiniä. Okei, asia selvä. Et edes kertonut sille mitään meistä. Te voitte luottaa muuhun. Kiitos. Mennäänkö huomenna syömään siihen yhteen laivaravintoloon? Mut jokuhan saattaa nähdä meidät. Ossi on ainakin töissä huomenna koko päivä. Menkää vaan. Jos joku tuttu sattuu tulemaan, niin sanotte, että te törmäsitte sattumaan. Paha pois, paha pois, paha pois, paha. Mitä ihmettä? Tämä on morsiussauna. Niin.
saunotetaan susta menneet heilat ja kaikki paha pois ennen häitä. Koska perinteet on sulle tärkeitä, niin tässä niitä nyt sitten ois. Voi teitä. Ihanaa, että te olette molemmat kotona. No niin, ihana olla täällä. Ja ihana nähdä sut ja isäni onnellisina. 4 miehen kanssa asuessa yhteiset puheenaiheet varmaan välillä loppuu kesken. Et arvaakaan, miten oikeassa oot. Mut tylsää ei ollut, niin kuin ei ollut teidänkään kanssa. No ainakin isä on ollut ahkerana. Mun on edelleenkin niin vaikea uskoa, että se suostui tanssimaan julkisella paikalla, kun se kosi sua. No mut osaa isä olla romanttinen, jos se vaan haluaa. Niin, varo vaan. Siitä tulos kauhean pehmojen myötä. Tuskin. Nytkö se on varmaan jossain naureskelemassa meidän perinnehömpötyksillä. Mut ehkä mä oon taikauskonen, mut en mä halua, että mikään menee pieleen. Miksi mikään menisi pieleen? Jos kihlajaiset oli semmoista draamaa, niin entä sitten häät? Enkä mä halua, että näissä häissä kukaan putoaa parvekkeelta. Hei, kaikki tulee menemään hyvin. Kyllä, varsinkin tämän saunomisen jälkeen. Niin. Rankka päivä. No joo, ajattelin, että olisi kunnon hikireeni auttanut, mutta taas mennä ukko vaan enemmän tukkoon. Mutsi kertoi Mariasta. Ikävä juttu. Joo. Otas tosta, jos helpottais. Mäkin voisin ottaa. Joo, no mikäs sulla mättää? No se mun suunnitelma Antin suhteen tökkii. Onks tollakin jotakin sua vastaan? Se on parempi unohtaa ne kaikki ne koostosuunnitelmat. Päinvastoin. Mä haluan lisätä panoksia. Minkäslainen olo on nyt aamulla? Päätä kolottaa, elossa ollaan. Jos sulla on edelleen itsetuhoisia ajatuksia. Ei oo, ei yhtään. Tiedäthän sä, että jatkossa sun täytyy hakea apua jostain muusta kuin alkoholista. Meidän terapeutti ottaa suhun yhteyttä, mutta odottaessa sä voit tutustua vaikka tähän. Voinko mä tulla? Totta kai. Miten sun yö meni? Miettiessä, että mitä tuli oikein tehty ja miten tästä pääsee eteenpäin. Nyt sä voit ryhtyä toipumaan. Miten mä voin ikinä korvata mun perheelle tuottamani tuskan? Mun takia Maria on poissa. Ei sitä noin vaan selvitä. Mähän sanoin sulle, että sä olet syytön. Mistä sä tommoista oot saanut päässä? Mä tein vähän tiedusteluja poliisilta. Niinkö? Ne on tutkinut renkaanjäljet ja kävi ilmi, että Marian yli ajoi henkilöauto. Joku pieni malli vielä. Eikä missään nimessä sellainen pakettiauto kuin sulla on. Mistä ne sieltä lumisohjusta saa renkaanjälkiä selville? Niillä on konstinsa. Joka tapauksessa todisteet on kiistattomat. Sä osuit lumivalliin tai jonkin eläimeen. Niin mäkin ensin ajattelin. Mutta kun mä räpläsin sitä puhelinta, enkä katsonut yhtään eteeni. Ja sitten kun tuli ilmi, että Maria löytyi siitä läheltä, Sä syytät itseäsi ihan turhaan. Joku muu ajoi Marian yli. Sä olet syytön. Voisiko se olla mahdollista? Just tällaista ilon ja rakkauden juhlaa me tarvitaan kaikkien näiden meidän murheiden keskellä. Eikä sitä tiedä, vaikka meidänkin häävalssia pian tanssittaisiin. Ja niissä kekkereissä ja niiden järjestämisessä ei paljon hintalappuja kysellä. Kumpi sulle on tärkeämpää? Raha vai rakkaus? Onko niin? Sano nyt vaan. Kummasta sä luopuisit ennemmin? No rahoista tietysti. Oi kulta. Ei meidän tarvitse mitään ökyhäitä järjestää, jos et sä halua. Mä haluan olla vaan sun kanssa. Menköön vaikka koko omaisuus. Kunhan sä vaan oot siinä.
Jokos täällä alkaa olla valmista? Hyvä. Ja Severikin osaa nyt tehtävänsä. No onko se fiksu, että se toimii sormuspoikana? Se jätkä varmaan nielee ne rinkulat. Paraskin puhuja. Täytyykö teille oikein kravatit solmia? Mä hoidan. Siis kun sulla nyt on varmaan tekemistä ihan tarpeeksi muutenkin. Oi, sä oot upea. Joo, sano se mun sukkiksille. Tää tietää varmaan huonoa onnea. Ai revenneet sukkahousut vai? Niin. Tuo on aivan mitätön haaveri. Ja sitä paitsi kukaan muu sun hameisalle kattois kuin isä. No ei me ainakaan. No mutta eiks kellä on vaihtosukkiksi? Kelpaako salihousut? Eiköhän näistä jotkut sovii. Siis onko sulla sukkahousuja mukana? No ei sitä koskaan tiedä, Anni, sä pelastit mun päivän. josta tulee täydellinen. Hei, sori kun mä oon myöhässä. En meinannut millään saada vaippaa paikalle. Siis mun vauvalle. Hei, mikä tää on? Saanko luvan? Kiitos. Mulla on tässä toinen käsivarsi vapaana. Siihen asti, kunnes sä saat oman sulhos takaisin. Mä käyn naisten huoneessa. Mikael kävi eilen meillä. Mitä? No Ismon kanssa sakkikavereita. Ismo luulee, että Mikaelin nimi on Simo. No, se oli pelaamassa meillä eilen. Mitä se oikein haluaa sulta? Pelotella tietenkin. Se haluaa näyttää, että mun koko perhe on vaarassa. Mitä sä et tehdä? Mä aion pelastaa meidät. Mä vien Ismon rahat ja annan ne Mikaelille. Minkä takia sä et vaan pyydä Ismolta? Kyllä se nyt varmaan haluaa auttaa sua. No, jos Ismo saisi tietää, että tää Simo onkin Mikael, se tekisi varmasti jotain uhkarohkeeta. Eikä Ismosta ole sellaiseen peliin. Täällä muti Seppo vihittiin. Se oli onnellinen päivä. Seppo kertoi mulle, mitä Marjan onnettomuusyönä tapahtui. Ai niinkö? Ihanko kaiken? Ja sä oot ilmeisesti tiennyt koko ajan. Kyllä Seppo olisi kertonut sullekin. Mutta se nyt ei vaan halunnut rasittaa teidän perhettä enää yhtään enempää. Mä ymmärrän, että sä haluat puolustaa ystäväsi, mutta se on nyt turhaa. Seppo ei ajanut Marjan yli. Mitä sä tarkoitat? Se oli joku ihan muu. Mistä sä tiedät, että... Jos sopii, että puhutaan tästä joskus toiste. Nyt on tärkeintä, että Seppo ymmärtää olevansa syytön. Eikä tee mitään typerää enää itselleen. Uskothan säkin, että tämä painajainen on nyt ohi. No Helena, sä et tiedä millainen helpotus tää mulle on. Siis on ollut todella rankkaa katsoa, kun paras ystävä juopottelee syyllisyyden tuskissaan. Ja täysin turhaan. Mennäänkö? Mä aion huijata Ismolta rahat niin, että se edes huomaa. Ja sä saat vaan auttaa mua.
luulin, että sä et tuu ollenkaan. Kai mä nyt aina tein ohlareita. Mitä sä oikein kuvittelit? Saisko tällä vähän anteeksi? Onpa kaunis. Sä oot kaunis. Tosi hyvä idea, kun tultiin tänne. Ja nyt jos joku tuttu tulee, niin sitten vaan keksitään joku tekosyy. Just niin kuin Antti sanoi. Musta sä luotat siihen Anttiin vähän liikaa. No miten niin? Sehän vannoi, ettei se puhu meistä kellekään. Niin, mutta kun se motiiveista ei aina ota selvää. Mutta ei mietitä nyt sitä. Nautitaan toisistamme ja safkasta. Sä oot ihana. Saanko mä maistaa tollasta? Jos mä saan tosta tommosen. Tää on tosi hyvä. Toi oli vielä parempaa. Oot sä tyhmä? Vai et sä muuten vaan usko? Meillä olisi tässä lounas kesken. Se loppuu just nyt. Enkä yhtäkään päivää kanssasi kadu. Olin sinun eilen, olen sinun huomenna. Seison rinnallasi tänään. Kuljen vierelläsi aina. Rakas. Minä mietin, mitä minä sanoisin sinulle, kun luin 1,000,000 rakkausvärssyä internetistä. Mutta en voinut käyttää niistä ainuttakaan, Paula, koska ainutkaan niistä lukemistani värssyistä ei kuvannut niitä tunteita, mitä minä tunnen sinua kohtaan. Kun minulla on sinut, minulla on kaikki. Ja kun minulla ei ole sinua, minulla ei ole mitään. Sinä olet minulle kaikki, minun Paulani. Pyydän seurakuntaa nousemaan. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Kysyn sinulta, Lasse, Simo, Sakari, Sievinen. Tahdotko ottaa Paula Orvokki Lepistön nyt aviovaimoksisi? Tahdon. Paula Orvokki Lepistö, tahdotko ottaa Lasse, Simo, Sakari, Sievisen ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta? Tahdon. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi.